Tervetuloa mukaan lähetykseemme. Tänään pääaiheenamme on median muutos ja median rooli yhteiskunnassa. Tämän vuosituhannen ajan digitaalinen media on vakiinnuttanut asemansa perinteisen median rinnalla. Internetin käyttö on arkipäiväistynyt ja yhä useammat ihmiset ovat siirtyneet perinteisistä sanomalehdistä ja televisioista verkkomedioiden pariin. Tämä on mullistanut mediamaailman ja pakottanut monet perinteiset mediayhtiöt sopeutumaan uuteen tilanteeseen. Erityisesti sosiaalisen median nousu on vaikuttanut merkittävästi siihen, miten ihmiset saavat tietoa uutisista ja ajankohtaisista tapahtumista. Erilaiset somealustat ja sovellukset toimivat yhä enemmän uutislähteinä, ja tuore tieto paikallisista tapahtumista leviää nopeasti ja laajalle. Tämä nopeus tekee haasteelliseksi luotettavan tiedon löytämisen disinformaation sekoittuessa totuuteen. Sosiaalisen median algoritmit suosivat eniten maksavia ja eniten reaktioita herättäviä tahoja, eivät luotettavimpia. Myös videosisällön määrä on kasvanut räjähdysmäisesti. Yhä useammat mediayhtiöt ja yksittäiset sisällöntuottajat panostavat videoihin ja suoratoistopalvelut ovat nousseet suosituiksi vaihtoehdoksi perinteiselle televisiolle. Videoita tuotetaan yhä matalammalla kynnyksellä ja usein ilman riittävää harkintaa. Viraleiksi menneitä videoita voi olla mahdotonta poistaa netistä julkaisun jälkeen. Median muutokset ovat myös vaikuttaneet yhteiskunnalliseen keskusteluun. Asiantuntijuuden merkitys on laskussa ja poliittinen polarisaatio on lisääntynyt ihmisten seuratessa entistä enemmän uutisia ja sisältöä, joka vastaa heidän omia näkemyksiään. Julkisuuden henkilöt esittävät loukkaavia mielipiteitä omilla alustoillaan ilman vaaraa kyseenalaistamisesta. Samaan aikaan perinteinen media kutsuu vastakkaisia näkemyksiä edustavia vieraita dramaattisen lähetyksen varmistamiseksi. Lehtien painetun version lukijamäärät ovat vähentyneet 10 viime vuoden aikana, kun yhä useammat ihmiset ovat siirtyneet digitaaliseen lukemiseen. Monet perinteiset sanomalehdet ovat joutuneet sopeutumaan tilanteeseen ja investoimaan enemmän digitaaliseen sisältöön. Samalla on syntynyt uusia verkkomedioita, jotka kilpailevat perinteisten medioiden kanssa lukijoiden huomiosta. Verkkomedioiden vertailu ja niiden luotettavuuden arviointi voi olla vaikeaa. Ekokriisiltä silmiä ummistaessa ihmiskunta on kääntänyt huomionsa viihteellisiin videoihin ja digitaalisiin peleihin, joiden parissa vietetty aika on kasvanut tasaisesti kaikissa ikäryhmissä. Aikaa lisääntyneeseen median käyttöön otetaan työnteosta, opiskelusta, liikunnasta, ystäviltä ja läheisiltä. Loputtoman median aikana media-arjen tasapainon varmistaminen vaatii yhteisiä sopimuksia. Tässä lähetyksemme tänään. Toivottavasti tämä herätti kiinnostuksesi siihen, mitä yhteiskunnassamme ja median kulutuksessa tapahtuu. Muista tykätä videosta ja tilaa kanavamme pysyäksesi pinnalla mediatulvassa. Ja tuosta pääset seuraavaan videoon. Klikkaa siitä.